Se on taas Hukkareporteri-jakso aika ja tällä kertaa päästään taas tutustumaan uutuuslajiin. Tällä kertaa nimeltään Pound. Liittyy vahvasti rummuttamiseen ja tällä kertaa päätin haastaa mukaan ihan ammattirumpalin. Miten ammattirumpali tässä lajissa paukuttaa ja onko kokemuksesta minkään tason hyötyä? Mennään selvittämään. Taas päästään tutustumaan yhteen uuteen lajiin. Roosa, mitä on Pound? Pound on rummutukseen perustuva kokonaisvaltainen treeni. Tosi hauska ja tehokas. Joo, mä oon ensimmäisenä just tästä kuullut, että tää on niinku hauska. Tässä hiki virtaa. Kyllä, kyllä. Ehdottomasti. Siis oikeesti huomaat vasta oikeastaan sen tunnin päätteeksi, kuinka paljon sä oot tehnyt töitä sen tunnin aikana. Et siinä mielessä se on tosi hauska treeni, että sä et huomaa siinä tunnilla treenaavassa. Tää on vielä aika uusi, varsinkin meillä täällä Hukassa, niin minkälaisia asioita hyvä ottaa huomioon, kun tulee tälle Pound-tunnille? No ainakin se, että ei tarvitse ottaa liian vakavasti. Ei tarvitse olla rumpali tosiaankaan. Mun rytmitaju on ihan hirveä. Joo, pärjäät sä silti siellä ihan varmasti. Siellä annetaan paljon vaihtoehtoja liikkeisiin, saa tehdä sillä omalla tasollaan. Ja just pääasia se, että kaikki vaan pitää sillä hauskaa ja pidetään meteliä. Tällä kertaa mä oon saanut kans haastettua yhden Hukan jäsenistä mukaan. Pound-tunti. Tänään ei nyt varsinaisesti ihan niitä rumpalin taitoja tarvita, mutta Lare Siltala, ammattirumpali. No nää varmaan aika lailla sulle tämmöset tutun näköiset. Otan vaikka... On nämä semmoset tutun näköiset ja ehkä vähän normaalia kookkaammat, mitä minä käytän, mutta jotkut saattaa jopa tämän kokoisia käyttää. Rumpalina tosiaan ammattimuusikko jo nelisen vuosikymmentä niin. Kyllä se taitaa 42 vuotta tulla täyteen tuossa joulukuun alussa. No sulla varmaan tuo rytmi. Veikkaa, että se on aika hyvin verissä. No toivottavasti. Katsotaan, mihin pystytään tänään näillä kapuloilla. Odotan mielenkiinnolla, mitä sitä tulee. Sulla on käsissä se tärkein työkalu sitten. Mitäs nää niinku on? Nää on ripstiksit. Eli nää on ne meidän työvälineet, meidän rumpukapulat, millä me sitten tehdään treeniä ja tuotetaan vähän ääntäkin. Minkälaisista osioista tää Pound-tunti sitten koostuu? Meillä on siinä tällä hetkellä 11 kappaletta. Ensimmäinen on alkulämmittely, viimeinen on loppuverryttely ja siihen väliin me treenataan vähän koko kroppaa. Alkuasentoja on seisten, askelkyykkyasentoa, istuen tehdään vatsalihaksia, sitten on vähän selinmakuulta, lantionnosta ja vielä vähän poltetta sinne pakaraosuuteen. Mitäs kaikkea muuta? Sitä moni miettinyt, että kengillä vai ilma? Ihan kummin vaan. Saa olla ihan sukkasiltaan tai kengät jalassa. Molemmat toimii. No miten tää Pound, niin tää ei taida olla tanssitunti? Ei ole tanssitunti, ei todellakaan. Ei ole askelkuvioita, että enemmänkin semmoiseen kyykkyihin perustuvia liikkeitä tehdään pystyasennossa. Kuinka kovaa työtä tai fyysistä työtä se on tuo rumpujenkin soitto? Kyllä se loppupelissä varmaan on, ainakin aikoinaan silloin, sitten on jo kauan aikaa, mutta vasiten testasin tuolla Kuusamon hotellissa, kun oltiin keikalla, että mitenkä se kilot rapisee illan aikana ja en mitään muuta juonut silloin kuin tauolla kuin kahvia. Meni illalla keikalle, heitettiin keikka, viien setin keikka. Niin mä olin 3 kiloa laihtunut sen illan aikana. Kyykyt sä voit tehdä sillä lailla, että sä ihan isket ripstikseillä sinne lattiaan saakka, eli tosi matalassa asennossa tai siitä sitten ylemmässä, että ei tarvi välttämättä ripstiksiä osua missään vaiheessa lattiaa, että voi siellä ilmassakin ja ylempänä rokata. No kyllä. Roosa, sun lisäksi niin Jenni ja Sara kanssa pitää näitä Pound-tunteja meillä Hukassa, niin mitäs teidän ensimmäiset ajatukset oli, kun te alkoitte ottaa tämä tuntia haltuun? No ihan silloin, kun menin koulutukseen, niin oli vähän semmoinen, että mitähän tämä on, että on nähnyt videoita ja otin kyllä innolla ja en osannut yhtään arvata, että kuin siistiä tämä oikeasti olisi, että se meni niinku ihan yli odotusta se homma ja nyt mä oon aivan hurahtanut tähän, tämä on ihan tällä hetkellä mun lempparilaji. Montako kertaa, Roosa, tämä löytyy nyt sitten tällä hetkellä lukkarista? Lukkarista löytyy 4 kertaa viikossa tällä hetkellä, että hyvin on tarjontaa. Mikä fiilis sä ensimmäistä Pound-tunnista? Hyvä, tosi hauska. Ainakin hiki tuli vai mitä? Tuli hiki. Mitä sulla ensimmäinen kerta nyt takana? Mikä oli? Mä tykkäsin. Tää oli ihan uusi laji mulle kokonaan, mutta YouTubesta katsoin, että minkälaista tää tuli vähän sellai kokeilemaan, mutta taidan tulla toistekin. Hyvä fiilis. Vastasko sitä? Oliko sulla mitään niin kuin ennakko-odotuksia? No pikkusen oli joo. Minkälaisia? No just, että vauhtia on ja vaarallisia tilanteita. Pysyykö heti ekalla kerralla vauhissa mukaan? Pysyy joo. Mikä tää on tää sun treenaamisen tällä Hukasessa? Monipuolisuutta. Ja ehkä itse ei tule niin paljon tehtyä aerobista, niin sitten on kivaa tulla ohjatulle jumpalle. Niin, tää ainakin on varmaan, vois kuvitella, että hiki jumppaa parhaimmillaan. Joo, kyllä. Paljon rankempi kuin mitä mä aluksi kuvittelin ennen kuin tuli ekaa kertaa. No jääks niinku ihan pysyvästi sun ohjelmistoa? Kyllä varmaan, kun on käynyt viikon sisään jo kahdesti.
ja hiki on ainakin tullut sullekin. No on paikka paikko, että tuossa ei ole hiki, että mistä ei johtuu, koska se on sykemittari aiheuttanut sen, että tuossa ei hiki enää. Onko mittarista katsonut yhtään, että paljonko, minkälaisia tuloksia on? En ole välillä hoksannut katsoa. 160 mulla saa olla rajana, että ei ole kyllä piipannut kertaakaan. Nytkö? Nyt on 117. Oliko se nyt ihan täysin erilaista nämä rumpukapulat käessä täällä? No aivan täysin erilaista. Eihän se, kun mä istumatyötä teen ja jalat liikkuu tällä niin kuin ylöspäin, vaan polovista ylöspäin ja sitten käjet tekee sitten tätä ja välillä tekee tätä. Että ei siinä nyt mitään tämmöisiä ole, eikä näitä tämmöisiä juttuja. Eli monen kymmenen vuoden rumpalin kokemuksista ei suoranaisesti ollut tässä hirveästi apua? Ei mitään apua. Ei päinvastoin, että kapulat pysyy käjessä jonkun aikaa. Tuohon kun oppii nuo liikkeet, niin sehän voi olla ihan hauskaakin sillä, että oppii ne kohdat, missä lyyään kapululla ja mitä, missä lyyään ja mihin lyyään, ettei lyö varsinkaan kaveria päähän tai jotain vastaavaa. Tämä täällä tällä kertaa Bound oli siis esittelyssä ja ensi kerralla tarjolla perinteisesti jotakin aivan muuta. Samoin.